Olipas se tämäkin. Missähän se ensimmäinen hyvä viipyy? Nyt se alkaa. Läsnä. Jep. Läksimme aikaisin keväällä ensimmäistä kertaa metsän istutustöihin. Aloitimme työt Uppsalan seuduilla. Pian saimme juonesta kiinni ja teimme työtä sinne, missä vanhat tekijätkin. Paremminkin, mutta joo, jatka vaan. Siirrymme kesää myöten hieman pohjoisemmaksi, hieman Östersundia ylemmäksi. Siellä tutustuimme sitten myöskin raivaamiseen jonkin aikaa. Palasimme istutusten parin, kun sitä tarjoutui ongeenne lähettyviltä. Sieltä siirryimme sitten puolestamme takaisin Uppsalan tienolle syysistutusten merkeissä. Yhdessä vaiheessa melkein koko jäljellä oleva kaarti kokoontui kohtuullisen suurelle palstalle. Sieltä sen mukana ollut Tesso-koira sitten lähti omille teilleen. Huuteluista ja etsinnöistä huolimatta tätä ei enää tavoitettu. Omistajat laitattivat ilmoituksen lehteen. Työt etenivät sellaiseen pisteeseen, ettei kaikkien kannattanut enää sinne jäädä, jottei työt keskeydy seuraavan päivän muuttoon. Niin päätimme, että minä, Martti ja Lassi jäämme viimeistelemään palstan. Arvelimme saavamme sen valmiiksi muutamassa päivässä. Meille käytiin sitten kertomassa sellainen ilouutinen, että lehti-ilmoituksen johdosta oltiin soitettu.
Tessu oli oleskellut yhden naisen pihalla ja niinpä me läksimme ajamaan sinne. Perille päästömme kävi kuitenkin ilmi, että Tessu oli jo poistunut paikalta. Ymmärrettävästi nainen ei ollut uskaltanut laittaa narua Tessun kaulapantaan. Takaisin saavuttuamme vaunullemme näin oudon näköisen valon ja kerroin sitä Oitis Martille. Oli jo menossa vaunun etuteltaan, kun Terttu hihkasi valosta. Meni sitten Terttu luo ihmettelemään sitä itsekin. Terttu kysyi sitten. Mikä tuo on? Johonka vastasin, että UFO. Seuraavana hän kysyikin sellaista, että Mikä se UFO on? siihen vastasi silleen, että se on avaruusalus. Katselimme, kun se hiljalleen liikkui pastan yllä ja Martti lähti sitten Lassen vaunulle, että hänkin näkisi tämän UFOn. Meni hetken ennen kuin sai Lassen herätetty ja edenkin ajattelemaan, että hän oli lähtenyt kävelen kylille. Mutta onneksi asia ei ollut niin ja pian seisomi kolmistaan katselemassa nyt meitä hiljalleen lähestyvää valoa. Maastokivinen risuineen sun muinen erottui UFOn valossa aivan selkeästi. Se tuli aivan lähelle ja pysähtyi siihen suoraan eteen joksikin aikaa. Se näytti pitkulaiselta ja sen toisessa päässä oli pienempi punertava valo. Ainoastaan muutaman askeleen ottamalla olisimme hyvinkin voineet mennä ja koskettaa sitä. Sitten se jatkoi menoaan. Se lähti verkkaisella vauhdilla kiertämään sitä edessämme olevaa pientä metsikköä. Pystyimme vielä jonkin aikaa seuraamaan sitä puiden lomitse sen edetessä jo aivan metsikön toisella puolella. Sen mentyä jäimme hetkeksi vielä keskustelemaan nähdystä. Arvioimme se hyvinkin ollen asuntovaunun kanssa samaa kokoluokkaa, ainakin pituuden suhteen. Työt odottivat kuitenkin seuraavana päivänä, joten kiiruhdimme nukkumaan. Nukahtaminen oli hankalaa nähdyn johdosta ja kun vaunukin sitten valaistui keskellä yötä, halusin meidän lähtevän sieltä kiireesti pois. Sanoin Tertulle, että me voi suin päin vain lähteä ja on parasta peittää silmässä täkillä ja yrittää kaikesta huolimatta nukkua. Aamulla harmittelimme sitä, ettei me älyneet edes yrittää UFOn valokuvaamista. Lopetimme sinä päivänä työt tavallista aiemmin, koska olimme jo edellisenä päivänä sopineet menevämme kalaan ennen kuin palsta tulee täysin valmiiksi. Terttu ei suostuttelusta huolimatta halunnut lähteä mukaan, eikä tahtonut meidänkään lähteä. Hän oli huolissaan siitä, että jos UFO tulisi taas. Totesimme Lassen kanssa, ettei niin tule varmaankaan käymään. Terttu meni sitten vaunun aikomuksena paistaa räiskeletä ja me läksimme puolestamme kalaan. Terttulla oli tapana käydä avaamassa puomi, mutta kun hän ei kerta ollut mukana, niin tarjosi itse homma. Reipas kun oli. Kalastaminen ei ollutkaan millään tavalla hohdokasta, sillä kalastamisesta ei tahtonut tulla mitään. Järvessä oli valtomena lumpeita ja kaiken maailman järviruohoja. Ei auttanut vaikka kuinka ruohikuistimen viiksiä virittelikin, niin aina se oli jäämässä kiinni johonkin. Ehdin paistaa ainoastaan muutaman letun, kun oloni muuttui rauhattomaksi. Jouduin jättämään lettujen paistamisen kesken, kun tahdoin mennä Martin ja Lassen luo mitä pikimmiten. En kuitenkaan ollut nähnyt vaunussa ollessani sitä kummalle järvelle olivat lähteneet, ja läksikin arviosta kävelemään vasemmalla sijaitsevaa järveä kohti. Käveltyäni jonkin matkaa huomasin lähestymän valosoikion ja päätin maastotua pienen kumpareen taakse. Nähdessäni sen menevän ohitseni, maltoin olla vielä hetken paikoillani. Sitten jatkoin matkaani mahdollisimman tyynenä.
Saavuttuani vihdoin puomille huomasin, että auto ei ollutkaan siellä ja puomikin oli lukossa. Ennen kuin ehdin kääntyä lähteäkseni takaisinpäin, huomasin vaaleamman ja pienemmän valosoikion. Se lähti seuraamaan minua samaa vauhtia kanssani pitäen. Se pysytteli itsestäni hieman takaviistossa suunnilleen puhelinpylväiden puolen välin korkeudella. Juuri ennen metsää se kiihdytti ohitseni oikealle kartainen ja suhahti sinne puiden sekaan. Saavuin sitten vaunulle ja kieruudin sisälle ja vaikka en uskovainen olekaan, niin aloin rukoilemaan, että Martti ja Lassi tulisivat äkkiä takaisin. Luovutin ja menin auton luokse odottelemaan Lassea. Aurinko lämmitti mukavasti, mutta olo oli varsin levoton ja hoputtelinkin Lassea aika tiuhaan tahtiin. Lopulta kalastaminen riitti hänellekin. Kun oli niin kovin kiire päästä takaisin Tertun luo, niin puomi oli varsin epämiellyttävä este matkalla. Mutta kun läpikään ei voinut ajaa, niin pakollinen pysähtyminen siinä oli eessä. Eikä tullut hutiloitua, vaan puomi tuli hyvin suoraan. Terttu oli jo vaunun ulkopuolella odottamassa. Näin jo pitkän matkan päästä se, kuinka kalpea hän oli, ja totesinkin Lasselle, että Terttu on tainnut sairastua. Kysyinkin heti ensimmäiseksi pysähdyttyämme Tertulta sitä, onko hän huonovointinen, kun oli niin kovin kalpea ja hikinen. Kerroin, että en ollut kipeää, vaan että olin nähnyt valosoikijoita ja ne olivat aivan vaunujen lähettyvillä vielä vähän aikaa sitten. Oli tosi mukava, ettei Terttu ollut huonovointinen. Tieto siitä, että lähellä olisi kenties edelleen valosoikijoita, oli puolestaan varsin mielenkiintoista. Niin mielenkiintoista, että pakkohan sitä oli yrittää mennä katsomatta vieläkö niitä onnistuisi näkemään. Kysyin molempia mukaan, mutta eivät olleet ollenkaan halukkaita. Lassi sanoi, että ei tohdi ja meni asuntovaunuunsa. Olin sanonut meneväni ja sanoistaanhan on pidettävä kiinni. Ajattelin vaan käyväni sillä metsäreunalta kurkkaamassa sen jälkeen avautuvaa istutuskenttää. Rohkaisin mieleni ja sain otettua muutaman askeleen. Juuri siinä vaiheessa rupesikin sitten kuulumaan musiikkia vastakkaisen metsikön suunnasta. Kaunista, mutta samalla hyvin hätkähdyttävää. Musiikki aivan kuin laajeni kaikkialle. Näin kuinka Mikki lähti kulkemaan siihen suuntaan, josta musiikki oli alkanut kuulumaan. Oloni oli siinä vaiheessa varsin unenomainen, ja muut äänet kuin musiikki olivat vaienneet hiljaisiksi, ja oli kuin olisi hidastusta katsonut. Mikki käveli kohti metsää ja vaikka kuinka huusin, niin se ei välittänyt siitä yhtään mitään, vaan jatkoi menoaan häntä pystyssä. Oli aivan hirveä tunne, kun piti jättää Mikki sinne. Huomasin myös Martin alkavan mennä sinne samaan paikkaan ja aloin huutamaan häntä sen, mitä keuhkoista lähti. Martti! Havahduinkin Tertun huuteluun ja sitten tulikin kiire. Huusimme molemmat Mikkiä samalla kuin peräännöimme. Emme kuitenkaan yksinkertaisesti uskaltaneet mennä tätä hakemaan. Auton luota huusin Lassille ottaa makupussinsa, sillä nyt lähdetään ja nopeasti. Avaimen saaminen virtalukko ei ensi yrittämällä onnistunut, mutta onnistui sitten kuitenkin. Itse menin nopeasti hakemaan meidän makupussit. Lähtömme oli niin pikainen, ettemme laittaneet vaunun ovia edes kiinni. Läksin ajamaan, mutta samalla oli maltettava olla ajamatta liian kova, sillä oja ei tehnyt mieli ajaa UFO mahdollisesti kintereillä. Lasse piti vahtia takaikkunasta ja alkuunsa mitään ei näyttänyt meitä seuraavan. Puomiluona tapahtuva pysähtyminen hirvitti jo etukäteen. Seuraava muistikuva oli se, kun hiljasin risteyksen ja oli niin huojentunut saapuessamme isommalle tielle. Noin 5 minuuttia viemän tieosuuden aikana valossa päivä oli muuttunut yöksi. Ja niinpä katselimmekin telon yllä näyttäytyvää tähtitaivasta.
Nopeusrajoituksen mukaan mentiin, sillä ylinopeussakkoja piti välttää siinäkin tilanteessa. Lopulta saavuimme tuttaviemme pihaan ja nyt se lyhyt matka autolta talolle tuntui sekin pimeässä pelottavalta. Tovin jouduimme odottamaan oven takana, sillä he olivat jo nukkumassa. Kerroimme heille, mitä oli tapahtunut ja aamulla soitimmekin sitten Uppsalan poliisille ilmoittaaksemme tapahtuneesta.